Toi tulee varmaan ekana alas toi. Se on oikein vähän korkeutta. Se tulee ekana alas, se on varmaan vetä jo niinku. Se tulee alas sieltä ekana. Oh no. Oh my god. Se vetää pitkäksi. Nyt tulee kovaa alalta. Niin tulee. Sieltä tulee seuraava. Eikä vetänyt jorpakkaa sekään. Valtteri tulee vikana. Joo, se piilestää. Niin. Onko se tarkoitus? Varmaan. Vedä sä nyt jorpakkoon, niin saadaan yksi ees. Vitsi, ne tulee kovaa alas. Ei se näyttäisi, kun tuossa lopussa pääsee vetää ton. Niin kuin toikin, sehän nousi takas ilmaan. Kato! Ai! Mieletön! Valtteri on tuolla vielä. Pidettäisiin yleensä rauhallisesti. Joo. Wow, kaikki tuli hengissä alas.